Moikka kaikki! Mä ajattelin kuvata tällaisen koulun lukuvuoden aloitusvideon, koska nyt on mun vika lomaviikko ja ensi viikolla alkaa taas työt ja ensi viikolla alkaa siis myös uusi lukuvuosi. Ja varmaan aika moni teistäkin on palaamassa nyt ensi viikolla tai tässä lähiviikkoina opintojen pariin. Ja aika useinhan silloin, kun mennään takas kouluun syksyllä, niin kaikki ostelee uusia reppuja ja penaaleita ja kaikkea muuta sellaista kouluun liittyvää, koska sitten on kiva mennä, ainakin toivottavasti kivempi mennä takas kouluun, kun on uusi reppu ja kaikkea muuta sellaista. Ja mäkin on jo muutamia hankintoja tehnyt nyt syksyä ajatellen tai koko lukuvuotta ajatellen. Ja mä ajattelin, että mä voisin tässä nyt vähän esitellä niitä teille, että ehkä tää on joku tämmönen mun back to school haul. Ja mulla on hyvin sekalaisia tavaroita tässä, mutta mä nyt voisin ainakin vähän esitellä, että mitä mä oon nyt hankkinut tulevaa lukuvuotta varten ja koulunpaluuta varten. En, mulla ei ole ollut oikein semmosia kunnollisia työkenkiä tai siis sisäkenkiä. Että mä oon sit aika usein mennyt esimerkiksi vaan villasukilla. Ja varmaan kyllä menen tänäänkin talvena, varsinkin koska lattiat saattaa olla aika viileet. Mutta nyt mä ostin itteni tämmöset työsandaalit. Nää on tämmöset kuparisen väriset. Ja mä ostin nää siis alennusmyynnistä. Mä kävin tossa Triplassa ekaa kertaa muutama viikko sitten. Ja nää oli tämmöisestä Crop-nimisestä kaupasta, missä mä en oo ikinä itse asiassa käynyt aikaisemmin. Mä ostin sieltä myös yhden kupparin, mutta nämä oli nyt alennuksessa ja sattui olemaan just mun kokoakin. Niin mä ajattelin, että mä ostan nyt nämä sitten työkengiksi. En osaa sanoa vielä, että onko ne kauhean mukavat jalassa, koska koulupäivän aikana tulee aika paljon aina liikuttua ja seistyä. Niin nämä menee nyt sitten testiin, että voi toki olla, että jossain vaiheessa sit huomaa, että pitää hakea jotkut vähän paremmat omalle jalalle. Mutta ainakin nyt aluksi niin kokeillaan mennä näillä ja katsotaan, että miten lähtee sujumaan sitten meidän yhteiselo. Sitten seuraava on kalenteri. Tää nyt ei ole mun itse hankkima, vaan tää on työnantajan toimesta minulle annettu. Ja varmaan aika monet teistä on nähnyt opettajilla tällaisia kalentereita. Nää on siis, joka vuosi niissä on erivärinen kansi. Viime vuonna oli tummanvihreä ja nyt on sit keltainen. Ja mun mielestä silloin, kun oli itsekin vielä koulussa, niin kaikkein parasta oli se, että sai ostaa just uuden kalenteri ja sitten täyttää sen. Se oli niin hauskaa ja käyttää kaikki värejä ja muuta semmoista. Niin kyllä mä jollain tasolla riemuitsen myös siitä, että mä saan laittaa tänne työkalenterien kaikki juttuja. Mä en nyt ihan hirveästi ole tänne vielä mitään laittanut, koska vielä ei ole kauheasti mitään juttuja tiedossa. Lukkarit mä oon laittanut omani ja sitten niin kuin mun luokan lukkarin. Mutta voi olla, että siihenkin tulee nyt vielä jotain muutoksia, kun tää on ollut se ihan eka versio, joka on ollut silloin ennen juhannusta tullut meille. Mutta yleensä niihin tulee aina jotain muutoksia vielä tässä koulun alun alla, että katsotaan, että pitääkö nämä sitten paikkaansa. Ja mä nyt voisin vähän näyttää, että mitä kaikkea täällä on, koska en tiedä kuinka moni teistä on nähnyt tällaisten OPE-kalenterien sisään, mutta täällä on siis näkyy, viikkonäkymä on siis tällainen, että siinä on aina hyvin tilaa tässä jokaisen päivän alapuolella ja siihen on merkitty numerot, eli siihen voi laittaa jokaisen tunnin, oppitunnin ja sitten kirjoittaa siihen vaikka, että mitä sillä oppitunnilla olisi suunnitelmissa tehdä. Ja sitten on tämmöinen pieni sivuosa, mihin pystyy laittamaan jotain muistiinpanoja tai vaikka poissaolot kirjata sitten joltain tietyltä päivältä. Eli tätä mä käytän aika paljon just siihen, että mä kirjaan tänne kaikki tunnit ja sitten laitan siihen, että mitä ainetta sillä tunnilla on ja sitten, että mikä aihe meillä on sillä tunnilla. Ja myöskin ihan vaan senkin takia, että jos on jotain koulun yhteisiä tilaisuuksia tai jotain muuta erikoisohjelmaa, niin sitten se lukee täällä ja varmasti sitten muistaa, että se on, koska se on välillä vähän vaikea muistaa. Sitten mä oon tietysti kirjoittanut tänne kaikki, että koska on lomat, koska se on tärkeetä. Ja sitten, mitäs muuta täältä voisi näyttää? No sitten täällä on takan tämmönen arviointi, sarake, tai arviointisivut, näitä on aika monta. Tää on nyt mulla tyhjä, koska mä en ole vielä laittanut mun oppilaita tänne.
Mutta tää on siis tällainen, että tähän voi kirjoittaa luokkaryhmä, että jos vaikka opettaisi montaa eri luokkaa, niin sitten voi ottaa jokaiselle luokalle oman aukeaman. Ja sitten tänne voi kirjoittaa jokaisen oppilaan nimet tähän vaakariville ja sitten tänne kirjoitetaan oppiaine. Ja sitten, että vaikka, että jos on vaikka useampi koe siitä jostain oppiaineesta tai miten sitä arvioikaan sitä, niin sitten voi laittaa tuohon vaikka, että koe yksi. Ja sitten, että minkä arvosanan se oppilas on saanut siitä, niin sitten täältä pystyy vähän katsomaan, kun miettii vaikka väliarviointia, että miten on sujunut kyseisellä oppilaalla syksyn aikana. Sitten täällä on vähän muistiinpanosivuja, joihin voi kirjoittaa mitä nyt ikinä haluukaan. Mä kävin eilen Tigerissa. Mun oppilaat jo tietää, että se on mun aarreaitta. Tai varmaan aika monen opettajan aarreaitta, koska siellä on kaikkea aika hyödyllistä tavaraa ja sitten ne on kuitenkin aika halpoja. Niin mulla itse asiassa oli tämmösiä jo ennestään, mutta mä ostin nyt muutama lisää. Eli tämmösiä isoja pyykkipoikia, jossa on magneetti takana ja nää voi laittaa sitten tauluun kiinni. Ja sitten siihen voi laittaa jonkun paperin roikkumaan, jos on vaikka joku vaikka järjestäjälista tai joku muu sellainen, niin sitten saa ne kätevästi tähän. Näihinkin, näitä on eri värisiä, niin mullakin on näitä nyt sitten useampi, mikä on ihan hyvä, koska niitä menee välillä hukkaan. Ja niitä yllättävän paljon tarvii sitten aina vuoden aikana. Sitten mä ostin itseeni uusia näitä. Onks nää nyt, nää taitaa olla huopakynän nimellä suomeksi. Joo, mut siis käytännössä tämmösiä ikään kuin stabiloita, mutta ei kuitenkaan. Mutta tässä on 4 väriä, niin näitä mä sitten käyttelen aika paljon, kun vaikka korjaa oppilaiden kokeita tai aineita, tukea tai jotain muita semmoista, niin sitten noilla pystyy tekemään niitä. Sitten mä ostin tämmöset katuliidut. Mulla itse asiassa on näitä katuliituja, mä ostin keväällä niitä jo. Ne oli semmosia, missä on monta eri väriä yhdessä liidussa, mutta niitä ei sit päästy käyttämään, koska silloin ei saanut käyttää mitään yhteisiä välineitä. Ja voi olla, että nyt on sama homma, koska tää pandemia ei ole ehkä nyt hirveästi hellittänyt vieläkään. Sitten mulla on muutamia semmosia pelejä, mitä mä oon itse ostanut mun luokkaan, siis tämmösiä lautapelityyppisiä. Niin mä ostin nyt tämmösen, mikä on tämmönen 4 suora. Varmaan aika moni on pelannut tämmösiä. Näitähän on erikokoisia versioita. Tää on nyt tämmönen, mä luen, tää niinku matkakoko versio, että tää voisi ottaa sit helposti mukaan, niin tämä vie nyt sit luokkaa, että oppilaat saa sit pelata siltä joskus. Sitten jokaisen opettajan perustavara, eli laastaria. Sitä kuluu aina vuoden aikana yllättävän paljon, ja sit on paljon kätevämpää, että sitä on siellä omassa luokassa. Kun oppilas tulee vaikka välitunnilta ja on vaikka siellä kaatunut tai saa jonkun paperihaavan tai muuta, niin sitä on sitten heti käsillä eikä tarvi lähteä hakemaan jostain ensiapukaapista sitä. Niin olen huomannut, että on erittäin kätevää, että on omaa laastaria siellä omassa luokassa. Sitten mä ostin tämmösen, tääkin on Tigerista. Tää on siis tällainen niin kuin laatikosto. Tässä on tämmösiä pikkulaatikoita. Tää ei ole siis hirveän iso. Että ei tänne mitään kauhean isoja tavaroita pysty laittamaan, mutta mä ajattelin, että ehkä tänne voisi laittaa just jotain lainakumeja tai klemmareita tai semmosia pikkujuttuja, mitä aina tarvii, ja sitten ne vaan pyörii jossain ison laatikon pohjalla. Niin mä ajattelin, että tää voisi olla ihan hyvä. Ja jos mä oon oikein reipas, niin sit mä voisin jopa nimetä nämä laatikot, että mitä on missäkin. Mä en nyt ihan vielä varma, että onko tää sit semmonen, että mä käytän tätä itse vai saaks oppilaat käyttää tätä, että laitaks mä sit tänne jotain semmosia tavaroita, mutta tää oli mun mielestä ihan kätevän oloinen ja varmaan saa yllättävän paljon tänne kaikkea tavaraa laitettua. Mä tykkään paljon tarroista ja mä kävin yksi päivä Lidlissä, niin sieltä löytyi tämmösiä kivoja tarroja, oli tämmösiä eläimiä, viidakon eläimiä tai on tässä kyllä muitakin kuin viidakon eläimiä. No, eläimiä ylipäätään, ja sitten toinen oli tämmönen, missä oli jotain meren eläviä ja tämmösiä mereen liittyviä asioita. Niin ostin tällaisia, koska näissä oli aika paljon yhdessä pakkauksessa. Tässä on 67 ja toisessa on 61 tarraa, niin se on aika paljon. Ja mä siis tykkään jakaa oppilaille tarroja, mun mielestä on tosi kivaa. Ja ehkä nyt kun mulla on 4-luokka, niin ne vielä tykkää tarroista. Mä en tiedä, haluuks yläkoululaiset enää tarroja, mutta mun mielestä on kiva aina antaa. Ja sitten on kiva vaikka, just kun on vaikka oppilas kirjoittanut äidinkielessä jonkun tarinan tai muuta, niin vaikka laittaa sinne loppuun tarra.
Ja sit mä aina välillä jakanut näitä vaikka palkintoina vaikka jostain kahuuteista tai muista semmosista. Ja yleensä mä sitten aina käyn täydentämässä mun tarravarastoja aina jossain vaiheessa lukuvuotta tai ostamassa just vaikka jotain jouluun liittyviä tarroja sit kun on joulu lähellä. Sitten mä ostin itse asiassa näitä kaikkia jo tossa vähän aikaisemmin kesällä, mutta mä ostin siis tämmösiä pikkuisia tarralappuja. Nää on nyt unicorn-aiheisia, mikä se on, yksisarvisaiheisia. Niin tämmösiä pikkulappuja ja sitten tämmösiä laama-aiheisia. Ainakin viime vuonna mun oppilaat tykkäs paljon laamoista, ehkä he tykkäävät nytkin. Niin mä, ja sitten täällä oli vielä tässä on tämmönen niinku vihko, missä on sit vähän eri kokoisia kaikkia tarralappuja erinäköisiä. Ja näitä mä nyt lähinnä ajattelin käyttää sitä varten, että oppilaat voi käyttää näitä läksymerkkeinä. Eli kun jostain kirjasta tulee läksyä, niin sitten saa käydä laittamassa sinne siihen oikeaan aukeaman tai sivun kohdalle tämmösen. Mä en oikein vielä tiedä, että miten mä tuun näitä jakamaan, koska näitähän kuluu sit tosi paljon, jos kaikki koko ajan käy hakemassa. Mut ehkä mä teen silleen, että saa ottaa yhden per oppiaine, niin kuin missä on jotain oppikirjoja. Ja sitten sitä pitää yrittää vaalia, mut sitten jos se menee hukkaan tai ei nääkään nyt ikuisesti kestä, niin sit saa hakea uuden. Ja en mieli ihan tiedä, että mihin kaikkia näitä käytän, mut ehkä ne on sit jotain, että ehkä näitä OPE käyttää sitten enemmän. En tiedä, pitää vähän miettiä, että mihinkä olisi hyvä käyttösysteemi näille. Ja sitten mä ostin myös tällaisia ihan perusmerkkauslappuja. Mun idea oli siis se, että mä laittaisin näitä kyniin, lyijykyniin, koska yllättävästi ne aina häviää heti tyyliin ekojen viikkojen aikana. Kaikki lainakynät, mitä on laittanut purkkiin oppilaita varten, niin en tiedä kuka niitä syö, mutta joku niitä syö, joku kynämonsteri ilmeisesti, niin ne aina häviää heti. Niin mä ajattelin, että jos voin laittaa näitä siihen päähän, niin sitten oppilaat olisi ehkä muistanut, että ne pitää sitten palauttaa tunnin jälkeen. Mutta nyt en tiedä, että saako olla edes mitään yhteiskäytössä olevia kyniä, niin voi olla, että näille pitää keksiä sitten jotain muuta tekemistä, mutta sen näkee sitten. Sitten mä ostin tällaisia, nämä on siis tällaisia niin kuin tarralappuja, joihin on sitten tämmönen muovisuojus. Ja mä ajattelin, että näitä voisi laittaa sitten johonkin säilytyslaatikoihin esimerkiksi, mitä varmaan siellä luokassa tulee olemaan. Tai sitten just vaikka johonkin, että hei, tässä on liimat ja tässä on sakset ja niin edelleen. Että tässä on vaan tämmöiset esimerkkitekstit nyt, mutta nehän pystyy helposti sitten peittämään jollain muulla. Ja kaikki nämä tavarat, mitä mä oon nyt ostanut, niin on sittenkin sellaisia, että mä otan ne sitten mukaan, kun joskus lähden tuolta koulusta, niin sitten vien nämä mukana, niin että nämä on sitten sellaisia, aika moni näistä esineistä ja asioista on semmoisia, että niitä voi käyttää sitten myös tulevissa työpaikoissa, että ei ole mitään niin kuin kertakäyttötavaraa. Että sinänsä ei haittaa, vaikka sitten panostaisikin vähän rahallisesti tällaisiin. Ja sit mun pitää toki vielä tehdä aika paljon kaikkia hommia nyt ennen lukuvuoden alkua, mihin ei liity nämä tavarat. Ehkä niin paljon, mä varmaan huomenna on nyt menossa tuonne koululle ekaa kertaa sitten toukokuun. Ja käyn laittamassa vähän luokkaa valmiiksi. Me tosiaan nyt vaihdettiin luokkahuonetta, niin pitää nyt vähän ylipäätään tutustua siihen luokkahuoneeseen ja purkaa kaikki tavarat, mitkä mä vaan pakkasin semmoiseen isoon Ikea-kassiin silloin ennen koulujen päättymistä, niin purkaa sieltä kaikki tavarat ja vähän laittaa sitä luokkaa oman näköiseksi. Mulla on kanssa aika paljon tuolla, mulla on tämä häkkivarasto tuolla mun kellarissa täällä, tai talon kellarissa, niin sieltä varmaan pitää käydä vähän katselemaan, mitä kaikkea mä oon sinne vienyt, koska mä kävin silloin keväällä siivoamassa sitä mun luokkaa ennen kuin tuli tää lähiopetusjakso sitten taas toukokuussa, niin mä vein sieltä osan tavaroista sitten tonne mun häkkivarastoon, niin pitää katsoa, että onko siellä jotain, mitä mä voisin nyt jo syksyn alus ottaa. Siellä on ainakin kaikki mun joulukoristeet, mitä mulla oli luokassa, mutta niitä ei ehkä nyt ihan vielä tarvii viedä sinne luokkaan. Siinä oli nyt kaikkea, mitä mä oon tähän mennessä ostanut. Varmaan tuun ostamaan vielä jotain, koska sitten kun sä oot ollut siellä luokassa, niin sitten näkee vähän, että mitäs täältä nyt vielä puuttuu. Ja toki sitten koululta saa kaikki niin kuin liimat ja sakset ja semmoset, niin ne pitää sitten kanssa laittaa paikalleen ja muuta semmoista.
Mutta mä tuun varmaan tässä nyt elokuun aikana julkaiseen jonkun verran tämmösiä koulun alkuun liittyviä videoita. Varmaan näytän teille vähän sitä muuta luokkahuonetta ja kuvaan vähän videoita siitä, miten mä järjestelen sitä. Ja varmaan myöskin kuvaan vähän vlogia ehkä tosta ekasta kouluviikosta varsinkin, että millaista on mennä takas töihin ja mitä opettajat ylipäätään tekee ennen kuin oppilaat tulee takas kouluun ja miten ekat päivät menee oppilaiden kanssa. Ja jos on jotain muuta kouluun liittyviä videoaiheita, mitä teillä on mielessä tai mitä te haluaisitte nähdä tai missä te haluaisitte, että mä puhun, niin niitä saa toki jättää tonne kommentteihin. Hirveesti tsemppiä kaikille, joilla nyt opinnot jatkuu tässä lähiviikkojen aikana. Ja nauttikaa viimeisistä lomapäivistä. Toivottavasti menette uudella innolla aloittamaan uutta lukukautta. Me opettajat ainakin jo kovasti odotetaan, että nähdään taas teidät kaikki. Jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Ja muista painaa tykkäyspeukkua tälle videolle. Ja tosiaan, jos on jotain ideoita tai muuta kommentoitavaa, niin tonne kommenttikenttään voi käydä kirjoittelemassa niitä, niin mä käyn sit sinne vastailemassa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!